huomenta. Lähdin mä ensimmäistä kertaa oikein aamulenkille, kun päätettiin pitää tänään tällainen päivä, että vähän chillaillaan vaan, eikä lähdetä mihinkään kovin kauas, ainakaan Postmerparkkia kauemmas. Ehkä Tania haluaa rossia, siellä pitää käydä. Chillaillaan vaan ja uiraan ja käydään tutustumassa tuonne, mikä klubitalo tuo nyt oli, minulla oli kunnon liukumäkiä, niin jos pääsisi vähän laskemaan. Kaunis päivä taas tulossa. Näkyy, aurinko paistaa. Ai että, kyllä täällä kelepa, lämmintä on. Nähdään pitkin päivää, mitä tapahtuu. Tultiin jo tänne ohimenevän tien varteen. Täällä kastelulaitteet on vielä päällä. Hienosti tuossa menee tuossa auringossa tuo höyry nousu. Tuolla kauempana näkyykin jo se tuolla. Siellä on se paikallinen vesipuisto ja tuossa näkyy vähän miljöitä. Pysähdytään tähän ja tuossa on tuollaisia taloja ja tuossa on sitten joku tulva-allas. Kello on nyt siis 8.25 ja tuo aukee 9:00 tuo paikka, niin näkee pitäisi tulla heti ennen kuin se on aivan täynnä porukka. Mä haluan laskea tuolta ehdottomasti. Katsotaan, jos sinne saisi vielä kameran mukaan. Saa nähdä, jos siellä on joku vartija, niin ei välttämättä saa, mutta toivotaan parasta. Hieno paikka. Sitten onkin tukka ja parta jo ajettu ja pistetty aurinkorasva, että nyt lähdetään katsomaan klubitalolle vesiliukumäkiä. Yes. Ei malta odottaa. Sitten tultihinkin jo tänne allasalueelle. Aivan tyhjä, täällä ei ole yhtään ketään. Saa nauttia hetken aikaa. Tässä lähti käymässä tuolla vesiliukumäessä katsomassa ensin ilman puhelinta ja sitten vasta. Ja ehkä mä käyn tsiikaa sieltä, mitä siellä näyttää. Tää on pikku touri tähän samalla. Tuolta saa, siellä on joku allaspaari. Sitten tuolla on tuollaisia vuokrattavia gabanoja. Tuolla on tuollaisia piknikkipöytiä. Tuolla saa chillailla, siinä on riippumattoja. Täällä on joku lastenlaite ja tuolla on risää riippumattoja. Tuo on se, mikä mua kiinnostaa. On siellä nyt, sinne pääsee jo. Siellä on joku Jannu. Jannu mukana tuolla. Mä käyn kysymässä siltä, että saapiko ottaa puhelimella kuvaa vai no? Siellä se nähdään. Oh yeah. Can't wait. Hello. Pian läiskähtää. Ei tulla tuolta vielä. Tjumps. Nyt on mun vuoro. Ei sitten mennä. Viimeinen mutka. Ei olekaan viimeinen mutka. Vauhtia tuosta. No niin, hyvin meni. Olipa kivaa. Ei vittynyt vain mennä seljäläis, ettei puhelin kastu. Nyt tää on ihan kuivana selvisi. Tää meni hyvin. Tuohon toiseen putkeen ei vitti sitä ottaa. Siellä piti mennä sen verran lujaa. Nyt tuota niin, läpsyt tuosta jalkahan ja näas tuo vähän isommalle ja lähdetään katsoa sitä. Kaatuuskohan saavi. Nyt se rupeaa kallistumaan. Ikinä ei kannata missata kunnon riippumattoa. Pitäis kyllä hakea jo aurinkolasit ja lakki päähän ennen kuin palaa, mutta mikäs tässä oleillessa? Ääri ei ollut 30 varmaan tänään lämmintä, niin tämä meille kelepa. Oli niin kova mäenlasku, että pakko hakia yksi juoma. Täällä rouvakin, vilkuta vähän! Hiiällä ollaan nyt niin onnellisia, kun pääsee uimaan. Oli mahtava mäki kyllä tää päivä varmaan. Vietetään tuossa mäessä kyllä. Cheers sille. Täällä ollaan. Chiliissis taas tuli nälkä, kun niin paljon laskettiin mäkiä ja otettiin aurinkoa, että nyt mennään syömään. Chilli on töis, palvelu on takuu varmaan ykkösluokkaa, niin kuin aina. Siellä.
No niin, ne vähän tuli. Meikäläisellä on joku spesiaalburgeri ja sitten mitäs Tanialla? Täällä on parsakaalta, perunamuusia, pihviä ja jättikatkarapuja. Vitsi, no realut näyttää hyvältä. Ja Kiia? Mulla oli ranskalaisia chicken crispers ranchilla ja buffalo ranch kastikkeet. Ja se? Mitä Simillä? Siinä on jotakin karniasadaa. Semmosta systeemiä. No yhtä ei ollut ollenkaan ja sitten on täällä. Mac and cheese white cheddarilla ja roasted street corn ja ranut ja sinihomijuustodippiä. Sitä mä tilasin vielä kylkeen. Mites Minialla on? Nyt on ruuat syöty, mutta tuo mä halusin vielä näyttää, oli niin makian näköinen. Eikkasi siis. Se olisi aina hyvä keli, kun tulo. Ja sitten täällä on toinenkin jeepi, minä tuo. Se on jännä, täällä on aina noissa jeepis hienosti tuo. Tässäkin katsokaa tuota lasia. Aivan täynnä noita. Eikkasiko siisti. Matka jatkuu. Ja seuraavaksi lounaan jälkeen tultiin tietysti käymään Rossissa. Miinas muualla. Siellä mennään jo tekemään niin suuria löytöjä ja ostoksia, ettei koskaan ole tehty. Hiettä. Tania jäi vielä Rossiin, mutta me tarvitaan käydä katsomassa täällä Dixin maailmassa, mitä täältä löytyisi. Siitä heti baseballia vähän ja muuta mukavaa. Vedään pikku rinki ja katsotaan löytyykö täältä mitään. Täällä on heti tarjolla kajakki, jos joka lähtee. Varmaan olisi 2,5-metrisiäkin meloja. Oho. Tällainen kalastuspaita pitäisi joskus saada. Tää on aurinkosuojattu niin mukavasti, että tutos. Kiva pitää tuolla. Täällä olisi tällainen kunnon kaulurikin. Täällä huppuu tuolla perässä. Tässä maltta ostaa. Teilaijalainen maltta. Eilisestä UFC-ottelusta riemastuneena suoraan tänne MMO-hanskaosastolle. Täällä löytyisi kaikkia kivaa olisi. Poka jos jotakin. Hän saa reenaakin. Pärnäpallo on pikkasen ottanut hutin ja se on tällainen. Flosa. Ja siitä vähän energiajuomaa päälle, niin hyvä tulo. Tuollakin on vähän lisää jotakin. Hansikkai. Tutkin paljon niitä enemmän. Lukasin justiin, että täällä on parkkialueella tällainen aurinkokennolla oleva valvontatorni. Valvoo siinä. Mitä tapahtuu parkkipaikalla? Aika kätevä. Ja sitten tultiinkin jo racetrackille tankkaamaan. Täällä se loruttaa samalla kun me katollaan vain, että paljonko menee. Hinta taisi olla tänään tuolla. 3,359 per gallon. Toisin kuin Suomessa, niin täällä aina tuo pysyy tuolla. Suomessa harvassa paikassa pysyy enää kyllä. Tuli tällainen hauska juttu vastaan täällä. Tuota varmaan näkee tuon puun takaa hyvin, että se on emergency entrance. Niin, elikkä siis. Olemme iltalenkillä. On käyty aamulenkillä uimas, syömäs, Rossis ja vähän jonakin muualla siellä Posner Parkissa. Ja ollaan toista kertaa tänään lenkillä. Siinä välissä oltiin vielä uimassa. Niin, kaksi kertaa on käyty uimassa. Ja kello on vasta 18.20. Me ollaan aika aikaansaavia oltu tänään. Askeliakin on jo melkein 13 000. Vaikka nyt sinänsä on niin kuin tänään paljon kävelty niin kuin, muuta kuin lenkillä. Eikä tää lenkki käynyt pitkään. Mutta sama maisema kuin aamulla. Aurinko paistaa vähän eri suunnasta. Tää oli niin mukava lenkki, että päätettiin lähteä tänne uudestaan. Mikäs täällä auringossa kävellessä kutsin kanssa? Tällaista tänään. Huomenna lähdetään sitten vähän kauemmas ajelemaan, mutta jutellaan siitä aamulla. Hyvää yötä ja huomenta. Nähdään taas huomenta.